Morjensta vaan kaikille ja tervetuloa uuden lentostorivideon pariin. Ja tällä videolla käsitellään valoja, merkkejä ja niiden käyttöä lentoliikenteessä. Niin kuin tiedätte, ilmailussa tosi moni asia on tarkkaan mietitty, että mitä milläkin asioilla halutaan viestiä, mitkä asiat tehdään tietyssä järjestyksessä ja niin päin pois. Myös valoilla, niiden käytöillä ja käsimerkeillä on tietyt. Sääntönsä olemassa ja niillä halutaan kommunikoida ja viestiä asioita, niin käydäänpä tällä videolla vähän tätä aihetta läpi. Ja tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä liikenneturvan kanssa. Mennään asiaan. Lentokoneissa on useita eri valoja, niillä kommunikoidaan erilaisia asioita, samoin lentokentillä on valoja kiitoteillä, rullaustielle ja niillä on oma merkityksensä, samoin kuin käsimerkeillä maapalveluhenkilökunnan ja lentäjien välillä. Ja nyt kun syyspimeät ovat saapuneet, niin mä haluan myöskin muistuttaa, että tämä kaikki ideologia ja kulttuuri, mitä me tuolla ilmailussa käytetään, niin sitä on myöskin ihan suotava ottaa käyttöön tuonne arkielämään. Heijastimen käyttö, liivien käyttö on hirveän halpa henkivakuutus tehdä itsensä näkyväksi, että autoilijat, pyöräilijät sun muut näkee ja vältetään tällä tavalla onnettomuuksia. Kaikkihan tämän jutun tietää, eikö niin? Mutta meillä ilmailussa tosissaankin niin oli päivä, yö, sumu, auringonpaiste, mitä tahansa, niin esimerkiksi kun me lentäjät kierretään lentokone, tehdään se ulkopuolen tarkastus, me käytetään heijastavaa huomioliiviä päällä, samoin kuin maapalveluhenkilökunta käyttää näitä samoja heijastavaa pintaa olevia liivejä, takkeja päällä, kun ovat töissä asematasolla. Luonnollisesti siitä syystä, että tekevät itsensä näkyväksi, ettei onnettomuuksia tapahdu. Lentokoneessa itsessään ei ole tämmöisiä heijastavia pintoja, mutta niitä valoja sitäkin enemmän, niin käydäänpä niitä nyt muutamiin läpi. Ensimmäiseksi on niin sanottu biikkon. Eli lentokoneen rungon ylä- ja alapuolella on tämmöinen punainen, vilkkuva, merkkivalo, niin sanottu majakka, biikkon. Ja sillä lenteet viestii maapalveluhenkilökunnalle joka puolelle sitä, sitä koneen ympäristöä, että nytten kone lähtee liikkeelle ja tai sen moottorit ovat käynnissä. Lähinnä tässä tulee se koneen taka-alue huomioon, että tyhjä käynnilläkin, niin varoalue siellä takana on huomattavan pitkä ja siellä takaa ei saa liikkua. Kone saattaa lähteä menemään eteenpäin taaksepäin. Taakse Eli tämä on tämmöinen huomiovalo, hyvinkin tärkeä sellainen. Ja tässäkin on aikanaan valitettava omakohtainen esimerkki tuosta 15 vuoden takaa mä olen ollut aikanaan 2000-luvun puolivälissä niin maapalveluhenkilökunta työssä tuolla helsinki lentokentällä. Ja siellä olin itse silmin näkijänä, kun kollega, toinen työntekijä maapalveluhenkilökunnasta, niin lähestyi saapuvaa konetta, vaikka sen biikko oli päällä, mikä tarkoitti, että moottorit on vielä käynnissä, mutta epähuomiossa hän ei tätä niin kuin tajunnut. Lähestyi konetta, ja käveli suihkuturbiinin eteen, joka oli tyhjä käynnillä ja sehän imas lippiksen kuulosuojaimet, hanskat kädestä, tämmöisen suojakartion ID-kortin kaulasta ja aurinkolasit kaikki sinne suihkuturbiinin Kaveri onneksi tajusi tiputtautua polville ja selälleen, että hän ei imöitynyt moottoriin. Ja tietysti lentäjät, kun näki saman tien myöskin ohjaamus tämmöisiä epäsäännöllisyyksiä moottorin kierrosluvussa, niin he sammutivat saman tien moottorit, mitä heille tapahtuu. Mutta tässä oli tämmöinen todella Läheltä piti vaara tilanne aikanaan, 15 vuotta sitten Helsinki-Vantaalla, mistä on tehty myöskin tutkinta. Ja mä pääsin siihen omat silminäkin havaintoni sanomaan. Tilanne oli äärimmäisen pelottava, joten toi biikkon valo pitää ottaa todella, todella vakavasti, koska se on viime kädessä se varoitusvalo, joka ilmaisee, että nyt on oikeasti moottorit vielä käynnissä, konetta ei ole syytä lähestyä. Lentokoneissa on navigointivalot samalla kuin veneissäkin, eli siiven kärjissä on vihreä punainen valo ja pyrstökartioissa on sitten valkoinen valo. Ja nämä valot täytyy toimia pimeällä lentäessä, päivällä lentäessä, niin siinä voi olla vähän operaattorikohtaisia ja viranomais äh, tota, hyväksynnässä pieniä tota, vaihteluita. Mutta idea on kuitenkin se, että näillä valoilla viestitetään eteenpäin menemistä muille koneille. Eli kun mä ilmassa näen nämä navigointivalot tai toisen niistä navigointivaloista, niin siinä pystyy päättelemään, että mihin päin tämä kyseinen kone on menossa, kun näkee vaan toisen valon tai molemmat valot, JNE. Sitten on rullausvalot. Eli kun lentokone lähtee rullaamaan, niin minäkin laitan ohjaamossa niin sanotun rullausvalon, valon päälle. Eli valo syttyy riippuen konetyypistä, että onko se nokkatelineessä vai sivuilla, mutta kuitenkin, että valot sytytetään ja se indikoi sitten muille lentäjille, että kone on lähdössä liikkeelle. Se helpottaa tosi paljon havainnointia, kun näkee toisen koneen, että silloin on taksivalo päällä, nyt se lähtee liikkeelle, että on lähdössä liikkeelle. Mutta myös näissä tilanteissa niin lentäjät kommunikoi keskenään, kun esimerkiksi kaksi konetta on tulossa suurin piirtein samoihin aikoihin, kiitotie odotuspaikalle, niin lennonjohtaja sanoo toiselle koneelle, että anna tietä toiselle, niin se, joka antaa sitä tietä, niin sammuttaa rullausvalon, joka indikoi sille kollegalle, että hän myöskin on nyt jarruttelemassa ja tällä tavoin näyttää selkeästi, että hän väistää. Tämä on tämmöistä airmanship, eli ilmailukulttuuria parhaimmillaan. Sitten Lentokoneessa on niin sanotut strobe-valot, eli siiven kärissä olevat tämmöiset kirkkaat strobovalot, diskoista tutut strobovalot. Ja nämä laitetaan aina päälle, kun lentokone on ilmassa, kiitotiellä tai ylittämässä kiitotietä. Eli aina kun aktiivinen kiitotie ylitetään, niin laitetaan nämä valot päälle. Sillä tavalla indikoita, indikoidaan, että kiitotie on varattu. Vaikka se ylitetään, niin siksi ajaksi mäkin laitan tuolla ohjaamossa strobit päälle, ja kun kiitotie on vapautettu, niin strobit pois päältä kommunikointiin tämäkin. Ja sitten kun ollaan tultu kiitotielle, strobit on päällä ja saadaan lennonjohtajalta lupa lentoon lähtöön, niin sitten laitetaan kaikki valot päälle, laskuvaloheittimet päälle, kaikki valot. Ja se indikoi, että nyt on lupa saatu, me lähdetään liikkeelle. Sama juttu lähestymisessä, niin kun lennonjohto sanoi, että clear to land, selvä lasku, niin kaikki valot päälle. Ja se näkee lähestyvistä koneista hienosti tuolla ilmassa. Et se kone, joka on saanut laskuluvan, niin sieltä tulee vielä kirkkaammat valot peliin. Luonnollisesti pimeällä niin me lentäjät nähdään myöskin paljon paremmin se kiitotie, kun tullaan laskuun, mutta myöskin se indikoi sitä, että ollaan nyt tulossa ja saatu lupa ja peli on siltä osin selvää. Nähdään paremmin, mutta myös tehdään itsemme näkyviksi ja kommunikoidaan muille näillä valoilla. Kiitotiellä rullaustiellä on myöskin paljon valoja. Esimerkiksi viimeisen 900 metrin matkalta niin kiitotien keskivalolinja muuttuu. Joka toinen valkoinen, joka toinen punainen, joka indikoi meille lentäjille, että baana on pikkuhiljaa loppumassa. Rullaustien reunavalot on siniset. Kiitotien kynnys on vihreä ja rullaustien valotkin on vihreitä. Tämä on hyvin simppeliä meille. Eri valoilla indikoidaan eri juttuja yksi tärkeimmistä on niin sanottu stop bar valot, eli kiitotetta ennen on tämmöinen punainen valorivi, joka on aina päällä. Ja jos lennonjohtaja sanoo meille, että selvä ylittää kiitotien, clear to cross runway, ja saadaan lupa strobit päälle, mutta jos se stop bar valosin poikittaa meidän edessä on punainen, niin me ei saada ylittää kiitotietä, jos siihen on tullut lupa, tai vaikka siihen on tullut lupa, koska me voidaan olla vaikka väärässä paikassa, väärässä risteyskohdassa, missä lento, lennonjohtaja olettaa meidän olevan, taas yksi tämmöinen kommunikointijuttu ja varmistuslenkki ilmailussa valojen avulla tehty. Mutta sitten kun me ollaan tultu laskuun, ollaan sammuteltu strobit, kun ollaan vapautettu kiitotie, laskuvalo heittävät pois päältä, meillä on rullasvalo, biikkon päällä, navivalot päällä ja rullataan asematasolle meidän pysäköintipaikkaan niin sielläkin on sitten valoilla merkitystä. Siellä on tämmöinen docking guidance system, eli niin kuin parkkeerausjärjestelmä, mikä antaa meille lentäjille, kipparille erityisesti, niin ohjetta, että onhan se kone siinä rullausten keskilinjalla, se antaa käsky oikealle tai vasemmalle, ja myöskin se tietty kohta, mihin pitää pysähtyä, koska silloin on merkitystä, että koneet on eri pituisia, että se pyrstö ei ole esimerkiksi rullaustiellä, autotiellä tai vastaavaa, niin koneet pysähtyy eri kohdalle sitten sitä niin sanottua standia. mutta joskus siellä on sitten henkilökunta, eri kentillä se on ää, eri henkilö, eli esimerkiksi Helsinki-Vantaalla se pitää olla marshaler, mutta sitten joissakin muilla kentillä se voi olla ihan perus maapallollinen henkilökunta, joka on saanut koulutuksen tähän Eli annetaan näitä käsimerkkejä pikkusen oikealle, pikkusen vasemmalle, niin päin pois, ja tehdään sitten risti tuohon päin eteen, että pysähdytään. Nämä on tämmöisiä juttuja, mitä opetellaan lentokoulussa. Ja on yleismaailmallisia moottoreiden käynnistys, kakkosmoottori, ykkösmoottori ja se apu, mikä on käsitelty myöskin pari viikkoa sitten videolla, niin on kolmonen ja se käyntiin. Eli käsimerkeillä kommunikoidaan ohjaamosta sinne porukalle maavirtaa, pyöräpukit, laitetaan työntötanko kiinni ja niin päin pois. Eli hyvin pitkälle mietitty, kaikki on niin kuin ajateltu, että homma toimii, vaikka ei ole puheyhteyttä ja lentokenttäalueella on kova melu myöskin, niin voidaan kommunikoida ohjaamu maapalveluhenkilökunta, mutta myös maapalveluhenkilökunta keskenänsä. Tälleen tämä homma toimii. Kun on yhteiset säännöt, kaikki niitä noudattaa, niin homma on tehokasta ja ennen kaikkea turvallista. Näillä kaikilla jutuilla on se idea, että teemme itsemme näkyväksi ja sitä kautta turvallisuus lisääntyy, mutta me myös kommunikoidaan. Ajatuksia, mitä voi ottaa ihan vapaasti käyttöön tuolla normielämässä, lähinnä Justinsa heijastimien ja heijastin liivien avulla. Iso juttu, halpa henkivakuutus. Moni teistä on kysynytkin, että miten noilla valoilla ja käsimerkeillä oikein tarkoitetaan, mitä kaikkea niitä on. Tuossa on tuommoinen siitä ideologiasta, siitä ajatuksesta, siitä kulttuurista. En ole nyt selittämään joka ikistä käsimerkkiä erikseen, mutta näin tämä homma toimii. Kiitos kun tsekkasit tämän videon, muistetaan ne heijastimet ja palataan taas asiaan. Morjens!